päällä, vaikka et haluiskaan. Meidän koirapentu on söpömpi, enpä usko. Enpä kyllä vittu usko. Ei! Siis oikeesti vittu se Jusun koira, rottahan se enemmän on. Siis mitä vittu sitten, että voi sanoa, se karva on niinku häpykarvan näköistä semmoista kikkaraista. Ihan todella ruma ja paska koira, ja siis vittu, siitä ei ole mihinkään verrattuna minun Lapin koiran pentuun, joten oikeesti Jusu, hashtag poista koiras. Ja Joni latas ton ihmeen TF2 Moments, osa 1. Oi, susta vai? Mitä? Missä Jususta on? Mitä? Nyt sä oot oikeesti vetänyt jotain. Ei. Mulla on vaan kaksituksia täällä mun huoneita. Joku tulee lentokoneella. Apua. Mikä? Mikä? Joku hätä. Teidän syy! Minä olen mamujen valtias ja minä asun mammujen valtakunnassa. Aika kova räppi! Tulpa kiinni. Sanoo koneelle tulpa kiinni. Niinku mammujille. Tälojen koettelu myös. Se on ihanaa. Siinä lauletaan jotain. Minä olen Guy. En tiedä mitä sanoja tee. Mutta mammut on tosi hyviä ja herkullisia makupaloja. Mammut on, minä teen mammurapin, no niin. Mammut on hyviä ja toisellakin pahoja ihmisiä, jotka saa sen ja ton vuosäkin tippuria niitä mammut imevät joka päivä. Kuuleks sä? Joo, kuulen. Se on tossa, meni äsken, se meni tonne noin. Haetaanko? Mennään. Joo, hyvä. Ota se alas. Ei sillä ole suuntia, mistä se voi yllättää meitä. Se on tossa. Kuoli. Noniin! Monta tappua sä sait? 2. Mä sain 7. Vito Optimus niin. Prime. Keskustas. Tiedossa smauttaman mokkula. Sano Morgan, että tai vittu Autobots rollout. Tää on vittu Discord. Millaista pornoa sä katot? Anime! Mitä? Se sanoi just furry. Älä, ei kyrtsy. Mä toivon, että oli vitsi ja musta tuntuu, että se on vitsi, mutta... Ei älä vitsaa, että ollaan siellä. Ei oo.